Tällä kertaa käytetyn koeajossa 436 000 ajettu vanha taksi Volkswagen Caravelle, jossa on Volkswagenin 130 hevosvoimainen pumppusuutin dieselmoottori, 2,5 litrainen sellainen moottorina. Ja vaihteistovirkaa hoitaa 6-lovinen manuaalivaihteisto. No, tällä kerralla tätä arviointia ja käytetyn koeajon tekemistä helpottaa kyllä se, että tämä kyseinen volkkari on meikäläisen käytössä ja perheeni käytössä oleva Caravelle. Ja sen historian tunnen aika hyvin ja myös siinä historiasta löytyy Nelosen Startin nettisaitilta ihan mukava raportti, nimittäin ensimmäiseltä omistajalta luovuttamisen jälkeen tälle tehtiin hyvin laaja remontti ja pistettiin kuntoon esimerkiksi maalipintaa ja myös sitten sisätilan osia putsattiin, puunattiin, vaihdettiin ajovaloumpiot ja niin edespäin. Mutta tuon jutun voi hyvin helposti katsoa Nelosen Startin saitilta ja siihen tutustua tarkemmin. Moottori sinällänsä pesun jälkeen ja nyt sitten noin 10 tonnin kilometrien jälkeenkin näyttää ihan siistiltä, kun ottaa huomioon sen, että tosiaan autolla on ihan kunnon kilometrit ajettu, mutta niinhän näillä tämmöisillä työkaluilla ajetaan. Ja kuten kuvasta näkyy, kyseessä on niin sanottu tumppi eli lyhyen akselivälin Caravelle. Täällä Caravellen ohjaamossa on sinällään ihan siisti tunnelma, mutta tokihan se on niin, että kun mittarissa on se 435 000 kilometriä, niin kyllähän täällä vähän käytönjäljet näkyvät kojelaudassa, pikkusen radion näyttöpaneelissa ja vähän tuossa mittariston puolella. Mutta että kyllä kaiken kaikkiaan niin tunnelma on siistiä. Tuossa remontissa taksikäytön jälkeen vaihdettiin muun muassa ratin kehä ja kojelaudan sitten keskikonsolin paneelit. Ja tietysti putsattiin sisältä täysin. Eli sinällänsä tunnelma on kyllä ihan siistiä ja asiallinen. Ja tässä Caravelle-mallissa on siis 3+3+3 paikkaa, eli siis kyseessä on 9-paikkainen auto. Ja sisätilat myös täällä takana ovat ihan siistit. Vähän käytönjäljet näkyy, mutta että ei ole mitään verhoilun rikkoutumisia tai tupakan jälkeä tai vastaavaa, vaan ihan siistit pinnat. Ja lapsiperhekäytössä ihan mukava lisä on tämä monesta taksista tuttu astin lauta, mutta että se tietysti pienillä ihmisillä niin helpottaa huomattavasti tuonne sisään kömpimistä. Ja mitä vaalipintaan tulee, niin tästä löytyy tämän takaoven kahvan reunasta tai tuosta pellin puolelta niin pieni toinen paikattu jälki, jossa ihan pikkusen ruosteen alku, eli varmaan jonkinlaisen lisäpaikkauksen jossain vaiheessa kaipaa. Ja täältä löytyy sitten takalokaisua ja sitten pientä tuommoista kukinan alkua. Eli takalokasua ja joutuu jossain vaiheessa, jos haluaa, että se pysyy siistiä, niin paikkailemaan. Ja takaluukun kahvalle ei tehty mitään, siellä on vähän paikkoja laitettu jossain vaiheessa. Tietysti kun sitä on paljon käytetty taksikäytössä, niin sinne on tullut jonkun verran jälkiä. Tuo elementtihän sinällään on kyllä helposti vaihdettavissa, jos joku semmoisen haluaa tehdä, mutta mielestäni nyt ei välttämättä tarpeellinen juttu. Ja sitten täältä löytyy vielä täältä kyljestä tällainen paikattu kohta, jossa on sitten meikkauksessa laitettu vähän maalia pintaan. Eli sitä ei varsinaisesti maalaamossa tätä kohtaa ole paikattu, joka tietysti näkyy työnjäljessä. Ja takaa löytyy kunnon kokoinen tavaratilo. On siisti näkymä. Ei mitään vaurioita istuimissa myöskään täällä päin. Ja nämä istuimethan lähtee sitten halutessa pois paikaltaan, mutta siinä joutuu sitten jumppaamaan jonkun verran. Eli istuin on kyllä aika iso ja raskas elementti ottaa pois. Ja tuossa Caravellissa on kesärenkaiden mukana alumiinivanteet ja sitten peruspeltivanteet on sitten talvirenkaiden mukana. Eli talvirenkaissa käytetään kapseleita. Ja sitten koneet tulille ja kivastihan se siitä niin sanotusti hörähti käyntiin. Ihan semmonen terve, hyvän kuuloinen ääni.
Ei mitään hälyääniä tai kalkatuksia tai mitään ylimääräistä, mutta tietysti niin kuin tiedetään, niin tässä pumppusuutin dieselissä on vähän kova ääni. Eli mikään semmonen kaikkein hiljaisin moottori ei ole kyseessä. Kytkin tuntuisi toimivan ja vaihdekin meni ihan asiallisesti kakkoselle. Katsotaan vielä sitten, että miten tuolla vähän isommassa vauhdissa. Ohjauksessa on ihan terve tunnelma. Auto myös tuntuu menevän ihan kohtuun mukisematta suoraan, eli ei pahempia vetelyjä mihinkään suuntaan. Siitä otetaan tonne Kehä Kolmoselle liittyminen vauhdikkaissa tunnelmissa. Katsotaan vähän, että miten motti reagoi. Satasen alueelle mennään, niin voidaan pistää niin sanotusti hanikat tiskiin. Oikein, siinä on mukava toi 5-sylinterisen ääni. Ihan terve hyvä ääni. Ja itse asiassa niin autohan kiihtyy todella pirteästi. Se on tietysti aina se, kun on hoonattu se yli 400 000 kilometriä, niin turhat mitä mä sanoisin, niin kuin estot on niin kuin jäänyt matkan varrelle. Ja sieltä vielä kutonen, ja nyt kun mennään 100 kilometriä tunnissa kutosvaihteella, niin kierrokset on tuolla noin 1800. Eli oikein niin kuin asiallinen tunnelma täällä myös ajon puolella. Suoraan menee ja mukisematta ja pieni joku tommonen hälyääni kuuluu tuolta takaa tässä ajossa, että siellä on ehkä joku paikka vähän irti tai sitten istuin sitten jollain tavalla vähän kitisee. Aika pieni ääni ei ehkä kuulu edes nauhalla, mutta joku pieni ääni kuuluu kyllä mun korvaan. Tämän nyt testatun käytetyn Caravellen hintapyynti on 19 900 €. No, ei sitä voi halvaksi kehua sitä hintapyyntöä, mutta toisaalta se on linjassa muun tarjonnan kanssa. No ihan vastaavallaista Caravellia ei ole tarjolla. Mennään sitten edelliseen korimalliin ja selvästi halvempaan hintaan, tai sitten mennään vähemmän ajettuun 2005 Caravelleen, jossa taas sitten pyynti on selvästi enemmän, eli mennään jo sinne 25 000 luokkaan. Tietenkin löytyy markkinoilta ja tuolta nettiautosta, kun asiaa tutkailee, niin Multivania, eli tämän Caravellen sisarmallia, jossa istujärjestely on hieman erilainen. Siellä useimmiten on 3 istuttava sohva, kasvot menosuuntaan siellä tavaratilan jälkeen, ja sitten on siinä välissä ennen etuistuimia, niin on usein 2 istuinpaikkaa, kasvot taaksepäin, eli selkä menosuuntaan. Sitten löytyy tietenkin tästä hintaluokasta, noin 20 000 € hintaluokasta, jonkun verran alle ja jonkun verran päälle, niin aika paljon tarjontaa Transporterin puolelta. Eli silloin aika usein puhutaan taksikäytössä olleista pitkän akselivälin pakettiautosta taksissi ja taksisisustaksi rakennetuista versioista. Eli silloin se sisusta ei ole sitten Volkswagenin, vaan kyseessä on tämmöinen jälkeenpäin rakennettu tai ennen sitä taksikäyttöä rakennettu sisusta. Ihan asiallisia peliä nekin ovat, mutta siellä tosiaan tuo istuinjärjestely on sitten erilainen, eli tällainen niin kuin peräkkäin istuttaa malli on sitten jossain mielessä ehkä tämän version etu. Toisaalta tuttu juttu, makuasia, toiset tykkää, toiset ei, mutta asiallinen peli siistissä kunnossa, ja tämän vahvuus on ehdottomasti se, että historia tunnetaan aika hyvin.